Hei, mä oon Minna Takala, Hämeenliitosta alue- ja kehitysasiantuntija, ja tehtävänä on edesauttaa Kanta-Hämeen kehittymistä eri tavoilla. Hämeenliitosta, ja me jaetaan aluekehitykseen rahoitusta, ja halutaan kannustaa sitten meidän sidosryhmiä kaikenlaiseen kehittämiseen. Olen esittelemässä täällä tänään Häme-portfoliota ja erityisesti sitä, miten se edesauttaa yhteistyön edistämisessä ja miten me saadaan hyviä hankekäytäntöjä ja edistettyä ja pitkäjänteistä, tuloksellista aluekehittämistä. Teemoina ensin yleinen esittely, kerro vähän itsestäni, sitten taustaa ja tulevaisuuden tavoitteita sekä EU:sta, Suomesta ja Hämeestä. Sitten vähän mitä ja miksi tätä työkalua ollaan tehty. Sitten portfolion esittelyä ja meidän tulevaisuuden suunnitelmia. Minna Takala, TI-tekniikan lisensiaatti Aalto-yliopistosta. Se on koulutustaustaa ja sitten matkan varrella on tullut vierailtua ulkomailla ja tehtyä yrityksissä hommia Nokialla, sitten kehitystyötä Aalto-yliopistolla innovaatioiden ja ekosysteemien parissa, pienmuotoista yrittäjyyskokemusta Linnan pyöräverstaalla Linna Bike Shopissa ja sitten aluekehitysasiantuntijana aloittelin tuossa 2014 ja yhdistyspuolelta kokemusta on pyöräilystä ja Pyöräliiton hallituksen jäsen. No sitten näkökulmia tähän aluekehityksen ihmeelliseen maailmaan. Ja otetaan vauhtia tuolta EU:sta asti. Tuossa viime kesänä tehtiin iso tutkimus liittyen Euroopan eri alueiden älykkään erikoistumisen strategioihin. Ja niitähän on Euroopassa yli 180. Ja kaiken kaikkiaan viime rakennerahastokaudella näihin teemoihin, eri alueille, aluekehittämiseen investoitiin kaiken kaikkiaan 19 biljoonaa. Ja Kanta-Häme on siis yksi näistä 180, ja myös meillä on meidän oma älykkään erikoistumisen strategia. Joint Research Center, eli EU:n yhteinen tutkimuskeskus, luotsaa tätä älykkään erikoistumisen strategiaa ja sitä työtä. Ja nyt sitten taas uudelle kaudelle sitä ollaan uudistumassa. Ja John Stirna oli pitämässä työpajaa siitä. Ja nyt tähän kolmeen S:ään, eli Smart Specialization Strategy, on tullut vielä yksi S lisää, Sustainability. Eli nyt puhutaan neljästä S:stä. Ja uudistamisessa painotetaan erityisesti sitten strategioiden toteutumista ja siihen liittyviä kuvioita. Ja hän nosti esille myöskin portfoliot ja erinäköiset kokeilut ja käytäntöön vievät hankkeet, jotta todellakin saavutettaisiin näitä kestävyyteen liittyviä tuloksia. Nämä aktiviteetit pitää todellakin viedä käytäntöön asti. Entäs sitten Suomessa? Suomessa on valmisteltu TKI-tiekarttaa. Tavoitteeksi on asetettu vuodelle 2030, että TKI-investointien määrä lisääntyisi 4%. Ja sitä varten on laadittu tämä tiekartta. Ja siinä on kolme pääteema-aluetta. Yksi on osaaminen, yksi on kumppanuusmalli ja sitten on innovatiivinen julkinen sektori. Ja tämä on linjaus sitten kehittämiselle Suomen tasolla ja sen avulla on tavoitteena viedä sitten Suomen osalta näitä teemoja eteenpäin. Myös muita erilaisia ohjelmia on useita ja yksi niistä on tämmöinen Suomen digitaalinen kompassi, tällä kertaa ei tiekartta. Tämä on parhaillaan valmisteilla ja tässä nostetaan esille osaaminen, julkiset palvelut, infrastruktuuri ja sitten myöskin yritykset. Ja näillä on sitten tarkoitus luotsata sitä kehitystä tuonne tulevaan. Ja nämä teemat käsittää koko Suomea ja ihan yhtä lailla Kanta-Hämettä. Myös meillä Hämeessä on
meidän omat kehittämisteemat, ja ne on tässä älykkään erikoistumisen teemoina, ja niitä on kestävän kehityksen teemat, materiaalikierrot, älykkäät ruokajärjestelmät, kestävät älykäs design ja sitten älykkäät palvelut ja prosessit. Ja läpileikkaavina teemoina on ilmasto, digitalisaatio, älykäs infra, osaaminen ja sitten kansainvälinen yhteistyö. Ja näitä teemoja on meillä sitten täällä Kanta-Hämeessä erityisesti tarkoitus viedä eteenpäin erilaisten projektien avulla. Erilaisia keskeisiä sidosryhmiä tässä yhteistyössä, jotka muodostaa sitten yhdessä tämmöisen kehittämisen ekosysteemin, on sitten erilaiset Kanta-Hämeen TKI-toimijat ja meidän tiedeverkosto. Yhdessä tehdään suunnittelu- ja strategiatyötä, yhdessä tehdään myös toteutusta, eli hanketoimintaa ja erilaista yhteistyötä. Tähän liittyy yhtenä teemana myöskin tämä Entrepreneurial Discovery Process, että miten pystytään tukemaan ja kannustamaan uutta yrittäjyyttä. Ja sitten pitää huomioida Quadruple Helix-kehittämisnäkökulma, että kehittämiseen otetaan laajasti mukaan sitten myöskin yhteisöt, käyttäjät ja asukkaat. Ja erilaista osallistuvaa kehittämistä ja kokeilua, jolla saadaan sitten vietyä käytäntöön näitä eri aktiviteetteja ja toimenpiteitä. Kehittämisrahoitusta on kaiken kaikkiaan saatavilla erittäin monesta lähteestä. On EU-rahoitusta, on kansallista, on kansainvälistä, on ministeriöiden rahoitusta, on aluekehitysrahoitusta. Uusi vaikuttavuussäätiö pyrkii lisäämään erityisesti yritysten ja tutkimuslaitosten välistä kanssakäymistä. Business Finland rahoittaa yrityskenttää ja Suomen Akatemia sitten tutkimuskenttää. Ja haasteena on sitten aluekehityksessä seurata sitä, että mitä kaikkea on meneillään näiden kaikkien eri rahoitusinstrumenttien kautta. Jokainen niistä toki seuraa sitä omaa instrumenttia ja siihen laitettavaa rahoitusta ja omien ohjelmiensa toteutusta, mutta tähän älykkään erikoistumisen strategiaan voidaan hyödyntää kaikkia näitä eri rahoituslähteitä mahdollisuuksien mukaan, mikäli ne osuu sitten niihin teemoihin, jotka meillä on valittu tärkeäksi. Ja kokonaiskuvan saaminen tästä tilanteesta on todella tärkeää. No miksi päädyttiin sitten portfoliojohtamiseen Hämeen liitossa? Tavoitteena on edistää strategioiden, strategisten ohjelmien toteutusta ja vaikuttavuutta, edesauttaa tiedolla johtamista ja luoda parempaa näkyvyyttä kehityshankkeisiin. Myöskin edesauttaa sitä, että saadaan laajempia kehittämisen teemoja ja parempaa vaikuttavuutta. Toivotaan, että saataisiin myöskin parempia tuloksellisia kehittämishankkeita ja parempia ohjaus- ja arviointikäytäntöjä, että se rahoitus, mitä on kentälle jaettu, myöskin saa tuloksia aikaan. Ja näitä teemoja on sitten nostettu esille myöskin Hämeen liiton omassa strategiassa. Portfolion testailua aloiteltiin Hämeen liitossa Trellon kautta, ja sitä kautta me pystyttiin luomaan tämmöinen näyteikkuna edellisen kauden kehittämisen teemoihin, ja sinne sitten listailtiin projekteja eri rahoitusinstrumenttiin toteutettuna. Mutta haasteena tässä oli se, että tämä ei taipunut tämmöisiin niin tarkempiin analyyseihin eikä raportointiin, että oltaisiin paremmin pystytty katsomaan, että miten tämä kehittämisen kuviot nyt kaiken kaikkiaan etenee. Siksipä lähdettiin yhdessä Thinking Portfolion kanssa tekemään uudenlaista portfoliotyökalua Hämeen liitolle. Ja ensin tosissaan testailtiin tuota Trelloa, ja sitten me tehtiin esikysely muille maakuntien liitoille siitä, että millaisia työkaluja heillä oli käytössään tähän portfoliojohtamiseen. Selvisi, että Exceleillä mennään pääosin, ja nämä työkalut on suunnattu maakuntien liiton omalle väelle, ja niitä käytetään siellä sen oman rahoituksen seurantaan. Me järjestettiin osallistuva työpaja meidän sidosryhmille Hank Design Factorissa, ja siellä kerättiin sidosryhmien tarpeita tähän portfoliotyökaluun, ja sitten meidän ydintiimi pilotoi tätä yhdessä kokeiluporukoiden kanssa,
joulukuussa ja tammikuussa. Ja sitten me tehtiin tietojen siirto tuolta edelliseltä hankekaudelta kevään kesän 20 aikana. Ja tämmöisenä suunnittelun periaatteina kaiken kaikkiaan tässä työkalussa oli ketterän kehityksen periaatteet. Tehtiin nopeasti demojen, testauksen ja palautteen kautta. Tavoite oli pitää tämä työkalu niin yksinkertaisena kuin mahdollista ja sisällyttää siihen vain välttämättömät ominaisuudet. Yksi periaate oli, että se pysyy avoimena kaikille. Sitä kautta edesautetaan avointa innovaatioekosysteemiä. Ja sitten erityisesti haluttiin rohkaista tietojen jakamista ja yhteistyötä eri kumppaneiden kanssa. Ja sitten yksi tausta-ajatus oli, että tätä kautta me saataisiin tukea ei vain hyville, vaan erinomaisille projektikäytännöille. Ja sitten haluttiin vahvistaa tätä kehityshankkeiden strategista linkitystä. Ja tärkeää on myöskin arviointi. Ja suunniteltiin työkalua siten, että se mahdollistaa yksittäisten hankkeisten, mutta myöskin strategisten teema-alueiden ja sitten eri strategisten ohjelmien seurannan ja vaikuttavuuden arvioinnin. No, nyt meillä on sitten HÄME-portfolio, avoin portfoliotyökalu aluekehittämisen hankkeelle, ja tähän saadaan kirjattua sitten eri rahoittajien kehittämishankkeita, ei vain niitä, joita Hämeenliitto rahoittaa, vaan myös muita. Ja nyt täältä löytyy kaiken kaikkiaan yli 550 hanketta, ja varsinaisesti tästä on nyt tarkoitus saada tehot irti tässä juuri alkaneella uudella rakennerahastokaudella. Portfolioon viritettiin myöskin ideaosio, ideapankki, jota sit voidaan halutessa ottaa käyttöön. Ja tätä testailtiinkin tuossa REACT-EU-hakuvaiheessa, kun tulikin nopeasti EU:lta tämmöinen lisärahoitusmahdollisuus tämän koronakriisin vuoksi. Ja nyt sitten ideapankkiin on kertynyt erilaisia aluekehityshankeideoita. Tähän rakennettiin myöskin yhteys tuon liiton omille verkkosivuille Power BI:n kautta, eli sieltä pääsee myöskin tutustumaan tämän portfolion tietoihin, ja sieltä saa nopeasti katsottua erilaisia jakaumia siihen, että miten kehityshankerahoitusta on jaettu eri teemoihin ja eri alueille ja toteuttajittain. Ja myöskin tämä omalta osaltaan edesauttaa tätä avoimuutta, joka liittyy sitten näihin perusperiaatteisiin, kun lähdettiin tätä HÄME-portfolioa luomaan. No nyt me ollaan menossa kohti tulevaa, eli kestävän kasvun HÄME-maakuntaohjelma on käynnistynyt tämän vuoden alusta. Ja sitten omalta osaltamme me toivotaan, että tämän HÄME-portfolion avulla me voidaan edistää näitä Suomen TKI-tiekartan teemoja, että osaamiseen liittyen, että pystyttäisiin hyödyntämään paremmin sitä aikaisemmin tehtyä työtä, tuotaisiin lisää mahdollisuuksia tähän projektien ja hankkeiden ja ohjelmien ohjaukseen ja sitten myöskin tähän vaikuttavuuden arviointiin hanke- ja ohjelmatasolla. Kumppanuusmallin kannalta tämä mahdollistaa portfolio myöskin paremman yhteistyön eri teemojen kanssa. Et toivottavasti eri kehityshankkeet löytää toisensa ja tekee yhteistyötä, hyvää yhteistyötä niiden avulla. Ja sitten myöskin omalta osaltaan tämä edistäisi innovaatioekosysteemiä, ja siinä on ekosysteemien toiminnassa ylipäätään on tärkeää se tekemisen näkyväksi tekeminen, niin toivottavasti tämä omalta osaltaan edistää myös sitä. No sitten myöskin haastetaan innovatiiviseen julkiseen sektoriin, ja tämä nyt on omalta osaltaan ensimmäinen tämmöinen avoin aluekehittämisen portfoliotyökalu Suomessa, jotain uutuutta siinä, ja toivotaan, että tuodaan myöskin muita uusia työskentely- ja malleja ja yhteistyömalleja, että mahdollistetaan niitä jatkossa tämän ja portfolion avulla ja muutenkin. Yleensä portfolioita käytetään seurantaan. Me halutaan käyttää portfolioita myöskin siinä vaiheessa, kun hankkeita
valmistellaan, halutaan kannustaa siihen. Eli silloin, kun valmistellaan sitä uutta kehityshanketta, niin kehotetaan meidän, kannustetaan meidän sidosryhmiä hyödyntämään sitä tietoa, jota portfoliosta löytyy, jotta sieltä löytyy ne aikaisemmat tehdyt aktiviteetit. Sieltä löytyy se ideapankki, erilaisia ideoita aluekehittämisen teemoiksi, että löytyisikö sieltä kenties niitä kumppanuuksia ja eri tahoja, kenen kanssa voitaisiin yhdessä valmistella laajempia kokonaisuuksia. On tietoa näistä myöskin yrityksistä, joilla on käynnissä kehityshankkeita. Aluekehityshankkeissa on tämmöisenä pitkäkestoisena haasteena ollut, että miten saadaan sitä yrityskenttää paremmin mukaan tähän erilaisiin kehittämisiin kuvioihin, niin nyt niin kuin yhtenä mahdollisuutena on sit se, että niin kuin on parempaa näkyvyyttä niistä yrityistä, joilla on käynnissä jo erilaista kehitysaktiviteettia. Ja sitten ihan sieltä löytyy ihmisiä, ketkä ovat olleet aktiivisesti sitten kehitysrahoituksen parissa ja niitä teemoja viemässä eteenpäin, ja omalta osaltaan tämä voi mahdollistaa verkostoitumista. Ja erityisesti niille, ketkä tulee uusina pelaajina tälle kentälle, niin pystyy niin tuota kautta tutustumaan siihen, että mitä on meneillään ja mitä on käynnissä. Tosi hyvä ominaisuus, mikä löytyy tuolta portfoliosta, on myöskin tämä hankkeiden riippuvuuskehä. Ja sitä kautta me nyt sitten pystytään paremmin saamaan käsitystä siitä, että mitä yhteistyötä nämä hankkeet tekee keskenään. Ja kun meillä oli tavoitteena ne laajemmat hankekokonaisuudet, niin tätä kautta me saadaan niitä sitten esille. Ja niin kuin nähdään, miten ne on linkittynyt toisiinsa, ja sieltä pääsee syvemmin myöskin käsiksi siihen, että millaista tämä yhteistyö on sitten ollut. Me päästään myöskin näkemään niin kuin sitä, että panostammeko me riittävästi näihin tiettyihin teemoihin, ja sitten eteneekö ne suunnitellulla tavalla. Ja erityisesti nyt näiden ilmasto- ja kiertotalousteemojen kannalta seuranta on tärkeää, niin pystytään sitten kattavasti katsomaan eri kehityshankkeista, että miten nämä teemat niissä sitten edistyy. Ja tulevia kehityskuvioita tämän HÄME-portfolion kannalta on tosissaan tämän työkalun käyttö, aktiivinen käyttö meidän niin kuin oman kehittämisohjelman toteutuksessa ja sen seurannassa. Kanta-Hämeeseen on luotu myös uusi kiertotaloustiekartta, joka katsoo vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Myös sen toteutumiseen on tarkoitus nyt virittää tätä HÄME-portfolioa. Ja sitten laajemmassa skaalassa nämä maailmanlaajuiset Sustainable Development Goals, niin olemme virittämässä myös tätä portfolioa siihen suuntaan, että me nähdään, että miten me täällä Kanta-Hämeessä kannetaan oma kortemme kekoon sitten näiden kestävän kehityksen teemojen edistämiseen. Ja tähän portfolio antaa hyvän mahdollisuuden. Ja täältä löytyy sitten yhteystiedot, mikäli tämä aihe enemmän kiinnostaa, mielelläni aiheesta lisää myöskin kerron.